Nyt päivä. Terve, täällä Tsempali ja Tigerima. Let's play. Odot, mä laitan vähän televisiota pienemmälle, kun Joo. sitä ihan huutaks ulkolan. Ja me aletaan tekemään taloa. Talon. Eli puunhakkuksella perinte. Ja. No jaa. Tiigeri, katso tänne päin. Ylpeänä esittelen mun omaa tekemää. Vähän jopilta Mattikin, mutta ei paha. Vähäsen. Mä yritän vielä. Jos te ihan matkutte, niin mä muutan nuo housut ja paidan väri on aika erilainen ja housujen väri mä muutan ehkä joksikin punaiseksi, ehkä. En mä ehkä halua olla silleen, että se olisi ihan, tai laitan takin tälle päälle, että olisi ihan silleen matkittu Jopilta, kun se on kyllä Jopin suunnittelemassa skinikin, että siinä mielessä. Että seuraavassa jaksossa varmaan noin mulla on muuttunut skini vähäsen. Jos et oo tiennyt, sä oot cracked ihminen. Hauska sellainen. Minecrafti kannattaa ostaa häpeäksi. Arvo mitä mulla on kirjoissa vähän hyvä. Me tehdään semmonen hökkeli. Täällä on paljon puuta. Kaikki nää talot ja menee kirveksiin hakkuihin. Niin varmaan. No joo. Ei sitä edes paljon mene. Mä oon lähelle spawnia, jos kuolette. Jos sä alat nukkumaan, niin kyllä ne spamnaat siihen nukkumispaikkaan. Liikentä me tarvitaan lampat. 12 ja 16 puuta, 12 toista, eli yhteensä 28. Pitäis katsotaan noin. Ei se varmaan Jippiakseli haittais, mä heitän tämän. Jos sullakin on simpleback, ei koki. Sulla. Niin jos mä heitän tämän latauslinkin. Excel ja Jopin latauslinkki. Ei se varmaan hyvä. Simpleback, tämä on hyvä. Niin eikä ne se haittaa. Hyvä teksturi. No jos ne tulee ilmoittamaan, että ei saa olla. Hyvät itemet. No, Sen takia tässä skinikin näyttää oikeastaan ei oo silleen muokattu Excelin tai Jopilta, koska se on se, että mä otin tän creeperin pään. Tai on tää sille, en mä sitä päätä. Mä otin tän pään sitä netistä ja liitin kimpiliä. Ja sitten mä vaan alkoin tekemään tätä. Simplebackin vois pistää sen linkin, että voi koko ajan laittaa. Mä voisin laittaa tän skininkin sinne. No emme usko. Pitäisikö työntää nettiskiniin? No joo, koska joku haluaa aina luokkaa noista. Tai sitten ne vaan matkii ja sitten on ihan trolls. Minulla on jo 32, ei kun yhteensä jo melkein stackia alkaa. Mulle on 38. Minulla on 36 ja 23 toista. Me tehdään tähän aukiolle talo. Tähän joka mulla on vasta hakattua. Tohon aavikolle. Ota eka puuta jonkun verran. No mä stackikin me tarvitaan. Huhut sitten. Vaikka kello on 10. Herra sanoo jo, mikä on 9 vaille 10. Ai. 9 minuuttia. Se on vain 8. Ei kun niin pankin. Se vasta muuttuu. Aika paha veropetus. On justiinsa mun hakku meni rikki heti kun mä olin. No
Näitä tulee muuten näitä videoita tosiaan tehdään, mutta YouTubeen saattaa vai kestää aika. YouTube on niin perseestä, koska se kestää niin. Katsoin Selkavinkki-kanavaa, jossa se nimessä. Mä voisin muokata sen, mä voisin muuttaa sen nimenkin. Siis on aika vaikea nuuska vaikka mikä. Kyllä sekin ehkä kirjoitetaan tuonne jonnekin. Nyt tulee tämä Simplebackilla. Mä laitan eikä mun kanavan linkin sinne. Jonnekin. Miehän tämän pistän tupeen. Mitä? Minä sen pistän. Ai tupeenko? Niin, minä pistän sen. Minkä? No video sitten tulee tämä. No okei äiti. Mitä me pitää laittaa skinniin? Jotakin randomia. Tuolla on Rangotoken talo, no jo yli 65 puuta. Mä nyt ainakaan nuku toivosella tulee möröitä sun tapöä. Ui, täällä on lampat. Tarvitaan me lampaita. Tietenkin. Ei kun muuten vaan me vähän vaan tarvitaan. Nyt on delas vaan toi lammas nyt. Mä hankin meille elätut säätänne. Hankin meille sen verran, että me pärjätään. Himpotin possua, nyt tarvitse juosta karkuun. Lammas. Nyt sä delaat lammas. Mä ei voi estää. Nyt tässä on yhden sängyn jo. Saa näillä. No yhden. Täällä on vielä. Niin mä sanoinkin, että se ei riitä. Entä vaan possuja näitä tässä? Kannattaa meikäkin. Melkein katumaan. Miksi tuo possu on tuolla puolella piilossa? Possu on elämää. Possu! Anna mulle pihiivi. Possujen. Nyt se meni taas toisen puolelle. Joo, miksi mulla meni paskaksi miekka? Ui, mä löysin 2 kananmunaa. No se on varmaan kiva huomio sulle. Mulla on yhdelle sängylle ja sitten mulla on loppumiekka. Missä siellä oot? Haluatko tätä mitä? Mulla on yötunne ja mulla on loppuruoka. Mennään sitten kasaan. Meikä siellä ihan kohtaa, kun mä tuun tätä metästä. Yritä vaikka tee semmonen palvelus, että yritä hankkia 2 killaa. Sitten me saa nukuttua tätä yötä. Tai me saa yhdessä mä kikisut täältä. Ai niin. Sitten mä annan sulle IP-bännit. Parta. Kukaan nyt Hermanni ei ois. No. Röllimme tässä. Ei nyt oikeesti, kun mä oon nytten aavikolla. Muuten vaan täällä rakentelen taloa. Mikä puhuta? Siinä on maassa ja No kivasti puuta taas. Mä tein tää semmosen talot nyt, että tai nopeasti semmoset suojat, että ei me ruveta tulemaan. Häh? No vaikka niin. No himputti. talouskeleissa. Kyllä, jos olisit käyttänyt vielä Simplepackia, niin nyt huomaat minkälainen se on, että... Onko 4.0 uusi? Ei kun 4.0, mitä somminoilee vielä laadusit. Simplepack?
Jipi Exceli uusi videos. Mä vielä laanko. Oot noin. No 3.1. Tai eikä ne ole muuttunut. Se on vaan... Häh? Kuumut. Onko 4.1? No, ei siinä niin paljon muuttunut kuin toi... No ei tässä kyllä paljon ehkä, kuu ja aurinko ehkä. Saatana. Mä en ottanut Simpleback. Mä en voi tietää, kysy Exceliltä Jopilta. No niin joo, tais kaatuu. Tulen takas. Miten paska sulla on se? Alettiin jotain steamista. Ai alkoit kirjoittaa steamissa. Joku alkoi nopeettomään. Kuitenkin Tiikerimangas ihan kännissä. Hän kirjoittaa jollekin presidenttari ja haluaisi tukapela CS. En. Jumaliste! Tiikeri vettä hirveet rakeet. Emme ole tiikeri. Oi, löytyy raviini, jota keskeltä maata. No hieno, mä aion tehdä sinne raviini ehkä taloon. Ai joku oikeasti. Joo. Niin, sanonpa muuta. Mutta mulla on jo täällä talo, missä mä nukun. Talon tekeminen on niin. No et siellä pysty nukkumaan. Mä pystyn. Yhdellä tavalla mä pystyn. Minun ääni ei taas tällaista. Kuuluu! Ahtais lähtee henki. Uskon. Kuolen, mutta ei voi nyt. Ei vitsi, täällä on aimbot-tyyppi. Eli, jos et tajua suomeksi, skeleton. No juu, skeletoni ratsastaa häppiksen päällä minut, kun minä kuolin. Voi feile. Mitä vitsiä? Skeleton ratsastaa hämpiksen päällä. Niin, ne niinku häppis laukko ihan hullu kun minun päin, niin skeletoni istuskeli päälle. Hei. Mitä vittua make? Siis... Nyt sä syytät nyt sun huonosta elämästä skeletoneja. Ei syytä. No mie niitä kamoja näillä heittin. Ne on kadonnut jonnekin tuolla. Ei ne oo kadonnut, käyn hakemassa. No mie muista yhtä missä me olin. Ja kun täällä on niin himputisti skelejä ja muuta. Kannattaa sitä varmaan lähteä hortoilemaan heti. Olis tullut tänne tallosuoja niin kuin minä viisas tekee. Tsempal viisas tekee. No kun ne pitäis hakea minun kamaakin. No voi perse. On kyllä ruokaa. No olis ollu. Oli saakeli yli 20. No kuollaanko me nyt sun takia tänne? No, ei kun siellä oli siellä tuolla Mie pysyn täällä turvassa, jätkä te lastaa kertaa skeletonilla. Mie ei oo vielä kerrankin kuolen. Okei, mulla ei oo koopleista, niin voi perse, mä voitte uunia. Mä pystyn... Ja zombi on tuolla. Ai. Zombi. Zombi. Ja nyt mulla on 2 miekkaa zombi häpeä. Sä et voi voittaa mua. Sä mekin. Onko täällä jossakin creeper? Mä kuulin ääniä. Mä mahottoman koittaa. Skeleton, joka ratsastaa hämähäkkiä, ei ole mitään vähiksi. Ei kun se skeleton, joka ratsastaa. Hienot fantasiat sullakin, Hermanni. Niin täällä yritettiin ei semmoista oliota edes oo olemassa kuin skeleton, mikä ratsastaa hämppiksellä. No niitä pukeja tulee, kun ne häppis on siis skeletonissa pannaan siihen, niin se joutuu sen päälle. Aika voittava tiimi. No oli, kato vaikka tämän video. Se on ihan mahdollista. Minä täällä... No voit sä nyt tulla tänne meidän taloon? Minä laitan muistaa, missä menee. No niinpä tietenkin. Minusta meillä on täällä menee. Miksi mä tähän teen kaivossa? No okei, mä menen hakeakin tänne täältä
tehottomuus voisi tehdä vähän tiimiä, kun hetto lähettämään voi pyhä Jysä. Nyt mä otan koplee. Ja me tarvitais koaliikin kyllä, harmi kyllä. Nyt otetaan vähän sees. Voi löytää. Creeper! Anna mulle ruuti. Se on mun hieno aamupala. Uskomaton tiimi tulee vaan. No, voitais. Mahdottomuus on tuolta tiimiin. Oha, sulla on kuitenkin nyt miekka mukana. No ei ole, mitä se luulee? No ethän sitten varmaan voita, kun se et sinne 100-0 jollekin hämpikselle, mikä imee parsaa keskellä koulupäivää siellä. Vähänä oot iliootti. Luuleeko se, että me joutuu Joo. keskellä yöltä mukaan? Niinhän se sulla ei koskaan olekaan. Aina vaan jossakin perseessä roikkuu miekka, eikä käytä sitä koskaan. Miks mä en tohon laittanut edes puuta, vaikka siihen piti laittaa puuta. Eikä siihen taas, ei siihen furnase, ei. Onneksi tulee nyt päivä. No onneksi meillä olisi just nukamaakin. Oli levahtanut järveen. No onne Hermanni. Haluanko me tehdään tuohon talo eteen? No. Sori oli pakko, meidän oli muuten selviä. Niin ethän nää koskaan selvi muuta Siinä kuin on tee. skeletoni ja se nyt siellä rätsästävä hämppi sitten olla nopeasti. Teki ekaan. No niin hienompi laki. Mua oikeestikin vielä naurattaa se juttu. Ja mä ootelen täältä just että mä menen tappeleen zombia vastaan. Attack! Ei mä kuolen sille. En kuollutkaan. Ja mua tulee... Oi mörkä tulee mua päin. Apua. Creeper! Creeper, sä et voi voittaa mua. Sä oot... Okei, nää voitit, mut se on... Haha, et voittanutkaan. Arvaa mitä mä voitan Creeperin varmaan puumiekalla. Vitsi hakkeri! Mä voitin sen Creeperin, vähän hyvä, mä sain XP:t ja ruuti. Mulla on 2 XP:tä. Älä ota mun ruokia, saatana sieltä. Minun oli osa asiaa, minun on nuo 2. Heitin sinne 3, mä otin 1 ja... 2 joo. No älä nyt itketi. Okei, nyt tuli pikku logipikki tossa. Ota toi villa. Sun pitää yrittää lähteä hankkimaan itselleen... Yritä tehdä itse... Minä lähden hakemaan Cobblestoneja. Mä otan pari kannaa. Eikä mitään. No. Ei mitään. Mä teen... Tänne tulee kaivos. Alkaa minä mennä tekemään. Kaiva tästä näin. Ei, perhana se. Mutta miekin tarvitsen tiirrettiin, mä en kaivaa tiirrettiin. Kato, tiirtistä tulee tie.
Sempalilla on aina uusi skini. En tiedä kyllä miksi mulla on uusi skini aina. Hei, tämä video alkaa kohta loppuun, koska tästä on muuten Niin, talo on tehty ja sitten tulee osa kaivos. Jossapas. Tämä menette kokonaan syvyydessä 30. Sitten. Ai vittu, lakiitti. Älä kerro meidän salaisuuksia. Sitten me tehdään sitten hienon alpanakaan kukka. Onko lappukaalla juttu? Vai mä teen tänne tämän Tirttitien kaivokselle. Mä päätty mitä miettii, mitä mä tämänkin teen nyt. Onko kyllä Tirtti? Oh. Voit sä kaivaa tästä suoraan tonne? No, ei ne voi kaivaa. Mä tarvitsen Tirtti. Heitäpä Tirttiä tonne chestiin. No odot. Mä oikeesti tarin Tirttiä. Tää riittää. Mä en tiedä, mä en usko ainakaan, että tää riittäis nyt. Mä jollain kohta. Mitä sun pitää tehdä? Ai video vai sun lopettaa lähteä nukkuu? Häh? Mitä? Pitäis lähteä nukkumaan vai? Tulee liian pitkiä. Ei nyt vielä. Ota mä tein tän tiekan valmiiksi, ei mitään hätää. Saadaan tänään illalla upittu. Ei saa. Saamme. YouTube on hidastunut jos aina. 2 minuutin videossa kohta 2 minuuttia. Kyllä saa upittu, jos sä saat valvoa enemmän kuin Loleman. Lolemani tästä nukkuu se kato. Saakka nähdä se 11 tai puoleen valvoa? Häh? No koitetaan me ehittää sitä uppittaa videon. Sattaa tuossa yhdessä kohti sattaa vettä. Olis meillä ollut toinenkin kuvaaja, mutta vitsi se vissi lähti nukkumaan tuossa yhdessä. No sekin saattaa kuvata. No niin, työ on valmis. Tai jos minä pistää ekan videon tupeen, niin minun pitää pistää kaikki loppuun. Mitä? Minä ei pistää yhden videon tupeen, minun pitää laittaa kaikki. Minä uskon, että kuvaaja. Tie on valmis. No mekin tulee ylös, sitten me aletaan lopettaa. Näihin puihin tulee sitten tortsit. Onnea siellä on koalia. Tuolla oli laavaa kyllä, mie peitin. Heitäkö mulle koali? Heitäkö mulle ihan 2 koalia? Ota lisää koalia. Odotin mega.
Joo. Että saadaan vielä tämä edit. Ja minua en jää, kun mä taaskaan kuulunut videossa. Ei haittaa. Tuut sä sitä ylös. Luodota vaan kaikki. Miten? Luodota. Snipu, tuu ylös. Voitte jakoa. Täällä on koali vielä. Mä en kuule nyt sua oikein. No, kuuluuko nyt? Kuuluu. Tuu ylös. Oot mä kaikkea tuota sukarkein. Miksi tässä on näitä kuolleita puita? Tai oikeastaan paremminkin sanottuna kuivuneita. No niin, tässä mä alettais Tiikeriman kanssa lopettelemaan. Et seuraavan kerran nähdään sitten. Siinä käsit ihmettä, että Tiikeriman ääni ei kunnolla kuule. Koska räpsipelleille. Onko mä tohosta? No voin mä varmaan tähän. Mä jollain tulossa ylös, ne päässä olla. Keksimieskin skyppäs. Tuliko? Sanoo mulle tossa tiimissä, et mitä se robottelee tos mulle vastaan. Noniin. Ootapa. On heti kun me ollaan talolla sitten sanotaan jommara. Sieltä tulee viimeinen hidassa. Joo, moro. Moro.